No niin. No niin, jos sä epäjohtaisit, että viikolla tulee se tai ei miten. Rissanen, sitten vangossa Tapparan pelaajalle, Tappara. Kristian Kuusela. Mitä maalia, mutta se menee huti. Saipa, ei taas menee sitä. Siinä olisi ollut jäävän paikka, mutta odottakaas kamerakin palloja omiaan täällä jo. Noin. Anteeksi teknisiä häiriöitä. Mutta nyt jatketaan. Hämäläinen. Hämäläinen. Ei tee. Hämäläinen. Nyt saipa jokin pysy hereillä taas. Siinä. Paitsi jo. Jussi Markkanen. Nyt ei ole. Ai, kun Saipalla on nyt. Saipa taklaamaan pelaajia ja tuomarit ei tee asialle mitään. Sielläkin, ai, kun... Paitsi johon se.
No niin. Jos pitäisi tulla jäähy. Mut tuomari on niin pösilö, et se ei huomaa mitään. Tekikäs Viikalle loppumaali. Ai ai ai. Tämä kolmas eräpäivä olla maaliton. Minusta vähän tuntuu siltä, että kolmas erä on maaliton. Aha, Tappara ottaa maalivälin pois. Ja Markkanen torjuu. Saako Saipa tyhjän maalin 4-1? Mä tuleeko Tappara? Ai ai ai, tyhjää. Saipa voittaa 3-1. Saipa voittaa 3-1. Tapparan. Kolmas erä oli maaliton. Markkanen, Tommi Jokinen ja Ville Nieminen on Tapparasta. Ai Markkanenkin, se on maalivahti, oho. Tämä on historia, mutta onneksi olkoon. Saipa voitti Tapparan 3-1.